jos se lähtisi taaksepäin juoksuttamalla. Noin. Nythän se lähti. Kun sitten taas silloin kun oli ne kovat pakkaset, kun paikoinhan oli 4-5kin, niin se on Markus tässä taas morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä. Tänne vähän taukoa tässä kelien takia, oli sairaan kylmä ja sitten oli lämmintä, mutta kiirettä. Nyt on sitten niinku alkaa olla semmonen aika vuodesta, eli nyt on 11. päivä tammikuuta taitaa olla noin. Ja että alkaa aurinko paistaa. Se ei osu vielä tähän meille kylälle muutamaan päivään, mutta näyttää osuvan jo tonne tunturiin, että lähden kiertämään tuon kesänkin tunturiin ja katsotaan minkälaista olisi keli sitten siellä. Kotoa lähtiessä oli 17 pakkasta. Eilenhän oli 3 vaan, mutta ei kerennyt ja oli pilvistä. Tänään kauniimpaa, mutta kylmempää, mutta on nyt huomattavasti paljon lämpimämpää kuin mitä se oli viikko sitten, kun silloin se oli 30 jotain ja paikoin 40 jotain. Nyt sitten pitkästä aikaa pyörän päällä sattui tämmönen rauhallinen päivä, niin päätin pitää lomaa päivän, kun niitä oli vielä sangen runsaasti käyttämättä. No aamun tein töitä. Todella mukava, kun näkee noita junnuja, jotka lähtee kanssa pyöräilemään. Ne tosin repparat menevät aina noilla manuaalivaihteella. Tuolta vähän näkyy nyt tunturihuippua. Sinne vähän osuu aurinko. Ei näy tänne, mutta ei mene montaa päivää. Niin sitten alkaa taas näkymään. Mutta lähdenpä katsomaan, että minkälaista on tunturin takana. Nyt tuntuu jotenkin normia viileämmältä, mutta ehkä se tästä. Kun pääsee tonne, on vähän pidempään polkuun ja pääsee tuolta ei niin avoimelle paikalle. Niin tästä käännetään nyt oikealle. Lähdetään ensin tonne Kesänkijärven suuntaan. Ja sitten Kesänkijärven päästä niin Latvamajalle ja sieltä sitten kierretään Kesänkitunturi. Ja tullaan kumpiskuru se nyt on? Hangaskurun kautta mun mielestä. Se on, mä sekoitan aina Tahkokurun ja Hangaskurun edelleen 11 vuoden asumisen jälkeen. Sanoisin, että Hangaskurun kautta sitten takaisin. Ja sitten sieltähän tullaan sitten Karilaan ja Karilasta sitten taas tuohon järven jäälle. Ja joo, tällä polullahan kannattaa ajella silleen suht rauhakseltaan, koska tässä saattaa tulla ihan 1 tai 2 tuommoista turistia kävelle vasta. Siirtää sitä vähän onpas tiukka. Käännetään mun kameraa vähän sen, kun mä pelottaa, että mä osun sillä jonnekin tonne pusikoihin, kun se on tonne käännettynä sivulle ja täällä on sen varalta paljon tätä mutkaa ja puuta. Jees, no niin, täällähän on selkeästi lämpimämmän tuntuisa täällä niinku suojasessa. Eli tää polkuhan siis menee tohon Kesänkijärven parkkipaikalle. Kohta ylitetään oiskohan toi nyt sitten Nilivaaran tie tai jotain. No Nilivaara, on se varmaan Nilivaaran tie. Ja sen jälkeen seuraava paikka, missä vilahtaa
autoa, niin on sitten siellä Kesänkijärven parkkipaikan vieressä. Tämähän on nyt sellaista maisemaa, mitä kesällä ei oikein pääse katsomaankaan, kun tää on niin semmoista, voisiko sanoa, että soista ja semmoista märkää. Noin, tässä mennään yhteiskäyttöalueelle. Eli näitä siltoja kun ylitellään, niin siinä mennään hiihtäjien kanssa samassa, pitää vähän varoa. No niin. Sitten meillä on koira. Tässä varmaan talvella olisi kiva, kun semmoinen enemmän ääntä pitävä kello toimisi paremmin. Mutta ei se mitään. Eli näähän menee nää pyöräily kautta tai talviliikuntareittejähän nämä vaan ovat. Tai en mä tiedä, siltä siis sellaisia, että näillä saa sekä kävellä että ulkoiluttaa koiraa että pyöräillä. Niin nämä talviliikuntareitit tai kulkureitit, niin nämähän käytännössä näitä pitkin pääsee noille samoihin latukahviloihin kuin hiihtäen. Tosi vaan paljon mukavammin. No tässä on vedetty tähän niinku linjaa pitkin, kun tässä on sattu olemaan hyvin auki, mutta tähänkin on onneksi vähän tuosta pientä mutkaa tehty, että ei ole ihan pelkkä suora, että on pikkasen semmoista, saa kääntää vähän tankoakin. Nyt mulla on tänä talvella, niin nyt on kyllä, sanotaan, että säät ei ole suosineet pyöräilyä. Tai mun mielestä ei ole ainakaan kiva 30 pakkasilla ajaa. Tää tämmönen, nyt ollaan jossakin 20, niin tää lienee se. Tää on muista se kylmyyden yläraja, mikä on kivaa. Sitten nytkin itse asiassa vähän varpaita vilustaa. Et sitten jos olisi se niinku 10 astetta pakkasta, niin se olisi niinku aika bueno. 5-10. Mutta se on ollut hyvä, että on ollut vähän pakkasta, että tää on nyt sitten niinku aika hyvin kovettunut tää pohja. Ja nythän tossa oli pari päivää silleen, että se meni vähän niinku, ei nyt ihan plussalle, mutta lähelle. Ja sitten tuli viime yöksi pakkaset, niin nythän tää on aika kiva tää pohja. Ja sieltä tulee väkeä vastaan. Kiitos, thank you. Nythän täällä niin tälleen tammiskuusta, niin kun on toi loppiainen ohitettu, niin huomattavan iso osa kulkijoista on niin ulkomaisia. Suomalaiset ovat palanneet töihin ja sitten alkanut, tai no olihan tässä ennen jouluakin ulkolaisia, mutta nyt tää on muuttunut tää porukka. Eli nyt alkaa tulla Keski-Euroopan sakkia, eikä pelkkää brittiä. Niin nää selkeästi on tämmösiä ulkoilmaihmisiä ja kulkeutuvat tänne maastoon sitten. No niin, sitten tässä käydään Kesänkijärven suuntaan. Toi kellokkaalle 2, niin se kannattaa ehdottomasti mennä toiseen suuntaan. Ihan mahtava se alamäki siinä. En ole nyt tälle talvelle vielä ajanut, mutta suosittelen vahvasti. Ja nyt meillä on tienylitys. Ei ole iso tie, ei ole autoja.
Joo, niin se on semmonen pari kilometriä mutkamäkeä alas, niin aivan mahtava. Suosittelen. Löytyy muun muassa mun mahtava lasku videolta. Eli kannattaa käydä kurkkaa se. Ja kun tuutte tänne, niin tehkää semmonen, jos jotakin lenkkiä ajatte, niin älkää lenkki niin, että pääsette ajamaan sitä sitten alas eikä ylös. Mutta pitäisi kieltää se ylös ja mennä kokonaan, koska sitten siitä saisi tulla kovempaa alas. No niin, nyt me tullaan tähän Kesänkijärven parkkipaikalle. Tää talvipolku niin ohittaa ton parkkipaikan tätä alakautta. Toihan on toi Kesänkijärvi semmonen, että se nyt ei ihan hirveästi kauheasti kannata niinku hengailla. Jos siellä menee, niin menee sit sitä merkattua reittiä. Siellä on erittäin heikko jää. Se on lähteitä siellä pohjassa, niin se monesta kohtaa pettää jää, eli voi joutua sinne uimaan. No, me ohjataan Kesängin keidasta ja mennään suoraan Latvamajalle sitten Munkille. Tässä on niinku tohon, Kesängin keitalle saakka niin yleensä runsaasti kävelijää, koska se on niinku näppärä paikka mennä kävellen. Sitten se vähän vähenee tonne Latvamajalle ja siitä sitten tonne Hangaskuruun, niin siinä ei kauhean paljon oo. Menee huomattavan vähin sitten. Mä lähdin tälleen poikkeuksellisesti ilman reppua. Laitoin kaikki kamppeet tonne pyörän laukkuihin ja sehän on siis... En tajunnutkaan kuinka paljon se on lämmittänyt, koska nyt kyllä tuntuu aika viileitä tuolla selässä. Mulla on onneksi nyt fleece tuolla laukussa, mutta katsotaan vähän minkä tää kehittyy tää meininki tässä, että pitääkö pukea lisää vaatetta. Nyt on niinku semmonen semikylmä olo, mikä kun viime kerralla oli suurin piirtein samanlaiset lämpötilat ja silloin tuli kuuma. Pitää nyt, mutta ei se koskaan tiedä. Se on mihinkään tottunut. Koska kun on hengannut vaan sisällä, niin ehkä sitä ei taas kestä tämmöstä kylmää. Tottumiskysymys. Nyt ollaan Kesängin keitaalla. Eli tässä on Kesänkijärven päässä, niin Kesänkijärven Kotajalla laavu. Eli tässä on sitten puita tarjolla ja vessat löytyy sitten tästä kanssa. Tonne jäi sitten Kesängin keidas tohon niinku 50 metrin päähän oikealle. Nyt jatketaan tästä sitten tonne kohti Latvamajaa. Tässä huomaa, että on tätäkin ajettu, mutta ei enää ihan yhtä kova kuin mitä oli tohon saakka, koska tuossa kulki ihan tolkuttomasti. Kiitos. Jäi muuten tänä kesänä, tai viime kesänä siis, ajamatta tää polku. Tätähän pääsee sitten kesälläkin tänne menee polku, että voipi ajella. Ihan semmonen ajettava tän maastopyöräpolku, mutta backpackilla jos menee niin oikein hyvä. Tää on vähän pienempää mäkeen. Vähän tuntuu jäykiltä nyt kaikki vaihteet ja jarrut. Tässä on tämmönen suht pitkä mäki. Sähköpyöräilijälle ei mikään juttu, mutta sitten manuaalilla kun pyöräilee, niin tuntuu jo mäeltä. Ja sitten jos tämän pyöräilee lasten kanssa, niin kuulostaa myös mäeltä. Sekin on tullut testattua. Mutta meidän lapset on jo niin isoja, että en mihinkään pyöräretkeilijänä suostu mukaan lähtemään. Silloin pienempänä ne onnistuu aina muiluttamaan mukaan. Nythän mä tälle retkelle niin
päätin varustautua kunnolla, eli otin sisään kumminkin matkaa ja siedettävän pumpun. Ja sitten jos ketju katkeaa, niin lukkojakin on mukana. Onko varman päälle, ettei mitään tapahdu. Koska näähän käy aina, jos niitä ei ole mukana. Välillä tulee kyselyä, että minkälaisella kalustolla minä kuvaan. Niin nyt on matkassa toi Insta360 yhden tuuman kennolla varustettu 360 kamera tuossa kepin päässä ja sit mulla on GoPro 11 ja sit mä otin mukaan tonne dronen. Katsotaan nyt tuleeko kuvattua sillä. Äänet, niin mulla on tommonen DJI-mikki tuossa rinnassa ja sillä otan ääniä talteen, koska nää GoPro ja sitten laitetaan päälle toi 360 GoPro ja sitten toi 360 kamera, niin ne ottavat kyllä ääntä, mutta varsinkin toi 360, kun se on kiinni tuossa rungossa, niin se ottaa enempi ääntä sitä rungosta kuin minun suusta. Ja sitten taas toi nyt ottaa vähän tuulta toi GoPro. Sehän on siis sillä lailla, että siihen on, omistankin sellaisen, mikähän se on, Media Mount vai mikä se on nimeltään, semmonen missä on mikrofoni sitten niinku suojattu, ettei ottaisi tuulta ja siitä saa sitten kyllä piuhaa kanssa tohon, jos vetäis siitä semmosen niinku piuhan päässä olevan mikin tohon suun eteen, niin sellainenkin siitä sitten onnistuu. Mutta sen ongelma on se, että sen kun laittaa tohon haarniskaan, jossa se nyt on kiinni ja jossa se kuvaa, niin se on niin paksu se Media Mount, että se kääntää sen kameran ihan väärään asentoon. Joten tulee tosi vähän sitä kyllä käytettyä, että tässä on joku semmonen muu kiinnitys kuin tuossa rinnassa, että se pelaisi, koska tässä ajaessa se on suht tärkeää, että se on niinku aika lailla oikeassa asennossa. Jos se on kovin väärässä, niin tulee aika huonoa kuvaa. Kun olisi kuitenkin tarkoitus saada kuvattua niinku sitä, mitä tuossa edessä tapahtuu, eikä sitä, mitä tapahtuu taivaalla tai maassa. Sinänsähän toi GoPro, niin kun se tekee semmoista, niin ihan 4 mallista ole, mutta siis semmoista kuitenkin aika korkeata kuvaa, niin se helpottaa sit sitä, että voi sitten editissä säätää aika paljon. Jos se asento on vähän väärä, niin pystyy korjaamaan, mutta ei se ihan niin paljon korjaa kuin mitä se mountti laittaa väärään asentoon sitä, että eli en käytä sitä. Ja tämän johdosta sitten editissä on aina se homma, että pitää yhdistää äänet ja sitten kuvaa toisiinsa, mikä nyt sitten työllistää vähän lisää, mutta laatu on mun mielestä parempi. Nämä tämmöiset videot, mitä mä teen, missä mä höpötän koko aika, niin jos se ääni kuuluisi, niin nämä on aika tylsiä, että saattaa olla tylsiä äänenkin kanssa, mutta ainakin jotkut tuntuu näitä katsoa ihan loppuunkin saakka, niin oletan, että se liittyy osittain siihen, että puhun jotain, että jos olisi puoli tuntia tai tunti vain sellaista, että näkyy pelkkää paanaa, niin mä luulen, että niitä nyt ihan niin kuin tuhansittain, ei ainakaan, ei edes kymmenittäin, niin olisi katsojia sellaisella. Mut joo. Nyt kun tästä vielä pikkasen kelit lämpenis, se sinne 50 asteen tietämiin, niin sitten on niin kuin mun mielestä ehkä vuoden parhaat pyöräilykelit. Tää reitti on ihan järjettömän hyvän tuntunen. On niinku, tästä kääntää Latvamajalle. Noin. Paljon me ollaan
on ajanut 9,5 kilometriä kotoota, eli 7 kilometriä suurin piirtein siitä, vähän vajaa sitä kauppaa. No 7 kilsaa varmaan kaupalta tänne Latvamajalle suurin piirtein. Ihan passeli hetki ensimmäiselle evästauolle. Saattaa olla myöskin ainoa, mutta mä en ole käynyt Latvamajalla tänä talvena vielä kertaakaan, joten nyt olisi aika sille. Auki näyttäisi olevan, mutta ei ole ruuhkaa. Sen verran viilettä normikokiksen siellä ottaa kuumaa mehua. Tässä ne täällä on. No lohileipää, sitten on kinkkujuus. Sieltä löytyy matkaa. No täältä löytyy mukkia. Joo. Jes. Ei. Joo. Nyt kävi se perinteinen, että ei lähde tuo fiddlari käyntiin. Eli koska nyt siis kävi niin, että sen verran vetti kylmäksi, että ei käynnisty fiddlari, nyt täytyy kokeilla toi, että laitettiin ykkönen silmään ja oho, se on nyt vielä noin. Ja sitten katsotaan, jos se lähtisi taaksepäin juoksuttamalla. Noin. Nythän se lähti. Jes. Siinä kävi nyt semmonen, että jäätyi toi sen verran viileä. Täällä nyt on kuitenkin ollut, että toi ei käynnistynyt tuosta napista, vaan piti juosta taaksepäin fillaria työntää, niin sitpä hän käynnistyi. Mutta semmoisen, minkä kanssa huomasin, että kun tuossa vähän ennen mikä toi nyt on, Latvamajalle saapumista elvistelin noilla äänitystekniikoilla, niin melko lailla höpöä oli, koska sehän oli näköjään hyytynyt tuo mikki. Se on ollut tuossa rinnassa, ollut niin kylmä. Mä laitoin nyt sit silleen, että mitä tulee, kuuluuko kauheat rahinat. Mä laitoin toisen mikin tonne kauluksen alle lämpimään ja toinen on nyt sitten tuossa rintataskussa, mutta se jäi just tuossa haarniskan alle, että saattaa olla, että kuuluu kauheita ääntä, mutta katsotaan millaista tulee. Tällä kelillä nyt täytyy tehdä vähän tämmöistä kompromissia. Tää ei nyt tää äänitys toimi ihan nyt vaan sillai, että normisti. Hei, tännehän osuu aurinko. Jee! Katsotaan, nähdäänkö me se. Täällä on muuten ollut tosi lämmin tässä pari päivää, koska täältähän on tullut kaikki puut, lumet alas. Tää on olisi joku maalis-huhtikuu. Aika jännä. Kun melkoinen ero on siihen, että tuolla toisella puolella, niin siellähän oli puut ihan lumessa tuolla Äkäslompolon puolella, mutta täällä niin tämähän on ihan musta. Täällä on rumaa kuin mikä. Voi hyvänen aika. Eihän tää ei ole yhtään tammikuun keli. No, ehkä nää vielä tähän korjaantuu talven aikana, mutta aika jännä. Sehän oli siis semmonen se veti eilen plussalle ainakin osittain täällä meidän pihassa, niin näytti siltä, että ei ollut plussalle tullut sato, vain sille oli satanut jäätävää tihkua, eli auto oli aivan jäässä. Mutta täällä näkee selvästi, että on ollut ihan oikeasti plussan puolella. On se hyvä, ettei tullut raahattua mitään isompaa kuvauskalustoa. Mä ajattelin, että täällä olisi semmoset kauniit valkoiset puut, mutta
Nämä on näin aika tylsän näköiset. Tähän on sillä lailla, että tämmöstähän se sitten on siinä kevät-talvella. Mutta silloin on sitten semmonen erilainen valo, se on semmonen kirkkaampi. Se on erinäköiset. Nyt tää tuntuu niinku mun silmään niinku hirmu oudolta, että on tämmönen kaunis tammikuun valo, mutta puut on tommosia mustia, jolloin ehkä se ei niinku se, kun mä en oikein tykkää tosta huhtikuusta, eikä oikein maaliskuun lopustakaan, kun on semmoista niin mustavalkoista, niin niin se näyttää olevan tähänkin aikaan vuodesta, jos vaan sattuu tulemaan tommoset lämpimät päivät. Tässä muuten itse asiassa tuntuukin nyt taas niinku selkeästi lämpimämmältä kuin mitä tuntui tuolla välillä, että Häkäslaulon puoli on selvästikin nyt tänään ja myöskin ollut ilmeisesti 2 päivää niin kylmempi kuin tää Kesänkitunturin toinen puoli. Ja kun sitten taas silloin kun oli ne kovat pakkaset, kun paikoinhan oli 4-5kin, niin meillähän oli kylmimmillään niin kuin meidän talossa pihalla niin 30 pakkasta ja useampana päivänä oli se 25. Veikkaan, että täällä oli silloin aika valtavan paljon kylmempi. Täällähän menee sitten kesällä niin tällä puolen niin menee semmonen jonkunnäköinen polku kanssa. Se ei ole mikään varsinainen ulkoilureitti, vaan se on semmonen niinku, mikähän se nyt on nimeltään. Ja semmonen, missä on poromiehet ajaa tuolla Mönkijöillä. Eli siitä kyllä pääsee, mutta se tossa mä en oo koko pätkää itse asiassa ajanut, mutta siinä se jotenkin tää jänkän laitaa menee. Nythän me mennään tässä jänkällä, että tässä on aika kosteita kesällä. Nyt kohtahan tässä taas sitten todennäköisesti tulee sellainen kylmemmät fibat, kun tullaan tuohon tuntureiden väliin. Siinä ainakin viime talvena niin oli ihan tolkuttoman kylmä. Mä en tiedä, että onko tässä jouluna tullut syötyä niin kuin liikaa. Siis mä tiedän, että paino on varmasti noussut, mutta musta on tullut myöskin läskipää. Koska tää kypärä, niin tää tuntuu kyllä nykyisin niin ahtaalta. Ja mulla on kyllä ollut ihan sama kypärälakki siellä alla ennenkin. Et ilmeisesti myöskin pää lihoo. Pitääpä kokeilla tehdä semmonen, että jos sä ottais laihdutuskuuri ja katsois, että kuinka monta koko pää pienenee. Et sit voi suoraan sanoa, että olisi semmonen läskipää. Siinä ylitin ladun. Toihan on mitä ilmeisimmin se Ylläksen kylmin ladunpätkä. Siinä ihan oikeesti tietää ajaneensa pakkasessa, hiihtäneensa pakkasessa, kun ton tosta suksii. Lämmin ilma nousee ylös ja kylmä tulee alas, niin noissa kuruissa, niin se on aika viileä. Nyt alkaa jo tuntumaan paljon viileämmältä kuin mitä oli tuossa jänkän laidassa. Katsotaan minkälaiseksi muuttuu. Mutta jäi nyt se aurinko kattomatta. Mutta kyllä se paistoi siellä varmasti, koska osuu, mutta en nyt sitten itse nähnyt. Katsotaan, toivottavasti toi kamera on sen kuvannut. Nämä tunturithan on tässä nyt vasemmalla puolella on Kesänki-tunturi ja oikealla puolella on Lainio-tunturi. Lainio-tunturilla en ole käynyt kuin kerran elämässäni, koska sinne nyt ei mene mitään varsinaista polkua, mutta se oli niinku sillai, siihen en ole ihan syykin, miksi sinne ei mene. Et ei sieltä nyt ollut mitkään ihmeemmät näkymät ja vähän oli semmonen tylsä tunturi, semmonen aika
tasamuotoinen. Eli ei ole mikään semmonen, että jes tonne pitää päästä uudestaan. Siellähän on sitten joku semmonen kuru, missä on hyvin lunta, että missä monet käy sitten offareita vetämässä. Mä en ole ihan nyt ihan 100 varma missä kohtaa se on, mutta se on tuolla toisella puolella tunturia. Sitten se Pyhätunturi, mikä jää siihen niinku Kotamajan ja Pyhäjärven väliin, niin se on hieno paikka. Siellä kannattaa joskus käydä. Sinnekin vähän huonosti menee polkuja, mutta paremmin kuin Lainiolle. Nyt tää muuttuu tää pohja tämmöiseksi niinku vähän pehmeämmäksi. Tähän saakkahan tää on ollut tommoista niinku hyvin kovaa ja tasasta. Nyt tää on semmonen niinku et siinä on niinku semmonen parin sentin semmonen pehmit ja sitten on kovaa alla. Mut ihan hyvä ajaa. Niin tännehän saatoo semmoista niinku vähän niinku lumiräntä sellaista, että se on varmaan se mikä tässä nyt tuntuu, että ehkä tätä ei ole ajettu sitten kelkalla sen jälkeen vielä. Thank you. Thank you. Joo. Siinä oli vuokrapyöräporukka. Näytti olevan sisulta vuokratulla fillareilla. Se on siinä keskellä kylää. Tunturin pyöriä vuokraavat siellä. On näköjään, mä en tiedä, onko ne vaihtanut. Aikaisemmin oli oransseja, nyt ilmeisesti uusi satsi on sitten vihreitä. En tiedä onko muuttunut minkä verran vai onko sama. Näyttää mun mielestä samannäköiseltä tuo runko päälle päin. Saattaa niissä olla jotakin varusteeroja sitten niinku aina eri väriset, mutta mä en niin tarkkaan tunne noita Tunturin fillareita. En äsken mun tässä kattonut, että oliks ne kova periähän noi varmaan oli, mutta oliks niissä jousetusta edessä vai ei. Ja on kyllä sillä kannalla, että ainakin etuiskarit on kiva olla, vaikka onkin fat bike. Se niinku tasoittaa ajamista. Mutta jos nyt ostatte fillaria, niin kyllä mä nyt etuiskareilla ainakin ottaisin, että jos meinaa tämmöisessä niinku... Talvella se nyt on yksi ja sama, mutta kesäreitit täällä on niin kivisiä, että se on mukavampi, että se vähän ottaa vastaan muutakin kuin ton renkaan. Se ei tarvitse pitää sitten niin älyttömän pehmeänä niitä renkaita. Kevyempiä ja kun on pikkasen painetta. Ja taas yritetään sama latu. Nyt mennään tonne metsän puolelle. Oli kyllä viileän tuntunen pätkä toi. Katsotaan lämpeneekö kun noustaan vähän ylöspäin. Mulla mittaria ei ole, mutta olisi kyllä mielenkiintoista, jos olisi mittari, niin hommata semmonen ajotietokone, mikä mittaisi myöskin lämpötilan. Keli on, ei tää kyllä lämmennyt. Ei, tuntuu, että kylmenee vain. Täällä muuten huomaa sen, että puut niin on ihan taas lumessa. Eli täällä ei olla käyty plussalla ollenkaan. Et tässä on oltu tässä tunturien välissä, niin on ollut myös siinä lämpiminä päivinä niin pakkasta. Ja nyt sitten tullaan kohta täältä Hangaskuru, se nyt täytyy olemaan. Ja Tahkokuru on ylhäällä. Niin, Hangaskuru tulee ihan kohta täältä vastaan. Täällä on muuten tosi kaunista. On kyllä nyt niinku tämän talven kaunein pätkä. No, vähän on valoa ja sitten lunta puissa kauniisti ja noin, niin on kyllä kiva. Tässä on nyt jännä toi. Mulla oli silloin joskus joulukuun puolen välin paikkeilla se korona. Silloin mä kerran kävin
fillaroimassa sen jälkeen. Sehän tuntui kanssa aika urheilulta, kun on se kunto heikentynyt. Toissa yö oli ensimmäinen yö, kun ei ollut niinku Ouran mielestä vähän lämpöä. Et ilmeisesti semmonen jonkunnäköinen semilonkovi tullut ja keuhkoissa tuntuu kans, mutta nyt tuntuu kyllä ihan niinku yllättävän hyvältä tää polkeminen tässä, että ei ollenkaan paha. Tosin en nyt mitenkään urheillen tätä vedäkään, mutta tämmöistä niinku rauhallista poljeskelua. Mutta on se vaan ihan oikea tauti, vaikka tuntuu, että meni tällä kertaa niin helpolla ohi, mutta se jäi semmonen pitkäaikausheikkous jäi kyllä. Noniin, nyt saavumme Hangaskuruun. Oi että on kaunista, on. Noniin, siitä lähdettiin sitten jatkamaan eteenpäin. Tässä pysähtyessäni meni kyllä melko lailla nuo silmät huuruun tai silmälasit. Tästä on niin viileä olo ja sitten noissa kameroiden akuissa niin vähän virtaa, että minäpä taidan tehdä niin, että ajelen tonne kotia täältä. Joo, eli kohta tullaan tuohon Kotamajan risteykseen ja siitä sitten en käänny Kotamajalle, vaan jatkan Karilaan. Teen tämmösen suoran lenkin Kotamajalta. Mä en tiedä mikä se tilanne on tällä hetkellä. Onko toi Kukaksia yli reitti on vedetty vai eikö sitä ole vedetty? Sehän näkee sieltä Ylläksen karttapalvelusta. On aika pilvu olo, mulla palelee varpaita. Tää ei ollut ollenkaan niin lämmintää kuin mitä mä ajattelin. Mutta siis se, että Kotamajallahan se pistohan on mahdollisesti edestakainen, eli tästä kääntyy Kotamajalle. Mutta jos toi Kukaksen ylitys jo ajettu, niin sitten sieltäkin pääsis Karilaan sitten ympäri. Mutta nyt mä en lähde sitä ajamaan tai katsomaan, koska mä en ole katsonut sitä kartalta. Ylläksen sivulta semmoisen voi itseensä hankkia pienellä hinnalla. Ja sillä hinnalla tukee sitten näiden kyseisten reittien ylläpitoa. Eli tämähän nyt ei ole ihan ilmaista hommaa, näiden ylläpito. Jonkun se pitää maksaa. Ja osittain sitä maksaa Kolarin kunta ja sitten sitä maksaa paikalliset yritykset ja sitten tostahan menee täällähän on sitten näillä mökin omistajille semmonen vapaaehtoinen latumaksu ja siitähän osa sitten menee kanssa näiden pyöräilyreittien ylläpitoon. Paljon halpempaahan tää pyöräilyreittien ylläpitoon kuin niiden latujen, mutta hiihtokeskushan tää on, niin kai täällä pitää niitä latujakin olla. Mun mielestä voisi aivan hyvin olla 100 kilometriä latuja ja 300 kilometriä näitä pyöräilyreittejä, mutta se menee nyt toisinpäin. Vaikkakaan en mä viime talvenakaan ole tainnut ehtiä, en ehtinytkään joka pätkää ajamaan, että ihan riittävä määrä näitä on. Tietysti se on se, että kun mä lähden aina kotoa, niin tulee samoja pätkiä enempi. Sitten turistina, jos olisi, niin sitähän varmaan voisi lähteä niinku vuokralla fillaria vähän eri puolilta, niin, tai ajaa autolla fillari. Mäkin voisin ajaa autolla fillari jonnekin, mutta ei saa aikaisemmin. Nyt on muuten kylmä. Ai. Väittäisin, että 25 ainakin, ellei kylmempi. Ui. Tuntuu kyllä, on pätkän kylmin kohta. Ja mulla hiipu toi
360. Toimiikohan vielä GoPro? Täytyy katsoa tuossa pieni paussi ja katsoa, että on aika vähän matkaa, että pääsi lämpimämpään. No niin, joo. Piti vaihtaa 360 kameraan akkua. Sen verta ilmeisesti kylmä iski. Mutta tuossa oli todella kylmä. Nyt taas pikkasen lämpeni. Mutta edelleen tuntuu niinku, mulla todella hyvin harvoin tuntuu jaloissa kylmältä. Nyt tuntuu, että nyt niinku varpaat jäätyy. Et ei tässä muuta kuin kotia kohti ja laittamaan sitten takkaan tulia ja varpaat takkaan. Oho, siinä oli puu aika alhaalla, kopsahti päähän. Tää on nyt vähän niinku siis sillä lailla pöliä, että poljen täällä kovaa, jolloin tuuli on kovempi, jolloin tuttu kylmemmältä. Mutta tässä on taas tällainen viileä kohta. Haluan päästä pois tältä kylmältä alueelta. Nopsahti, että mieluummin tuonne suojaisimpiin paikkoihin. Ja tää on tää talvipyöräily, niin on tääkin näin sinänsä kiva, mutta tää on kyllä tää tammikuu, niin en mä tiedä, onks tää nyt tässä niinku lähtenyt tän mun pyöräretken aikana ylipäätään kylmenemään tää keli. Mut niinku tälleen näissä kyllä näitä kun sit on kylmempää kuin 20, niin pakkasta. Se on mun mielestä ihan liikaa tähän pyöräilyyn. Ei tunnu näin niin kivalta. Kiitos. Ja nyt sitten tohon Hangaskuruun, niin siihen kanssa kävelee porukkaa. Ja Kotamajalle kanssa. Ja tässä sitten tulee tätä kävelijää jonkun verran. Kannattaa varautua silleen. Että tuollahan sitten tuolla, mikä menee sieltä suon laitaa siellä, tai suolla siellä Kesänkijärven takana, niin siellä ei mene kyllä käytännössä kuin fillaria. Koskaan nähnyt ainuttakaan kävelijää siellä. 18,4 kilometriä olen ajanut. Katsotaan mikä tulee varmaan joku 2-5 lenkki tai jotain sellaista. Sehän selviää vielä. Ei tule sitä pidempi. En tiedä, katsotaan. Ui, nyt tuntuu kylmältä. Nyt sillain niinku naama jäätyy. Huhhuh. Nää aukkopaikat selkeästikin, että tässä missä on puita ympärillä, niin jostain syystä on lämpimämpi. En tiedä miksi. Mutta niin heti kun tulee tonne aukeaa, niin ja sitten tietysti se, että ollaan tälleen taas 2 tunturin välissä, niin Kurussa, niin se sitten vaikuttaa. On aina Kurussa kylmä. Nyt tähän jää naamaa venytellä. Parta jääty siihen malliin kiinni, että tää umpeen, että vetää kasaan no itseään, tai miten nyt sanois. Ei niinku on jäätynyt naama paikoilleen. Oho. Tää on kyllä kiva reitti. Sille jos ei olisi ihan näin kylmä, niin tää on tosi mukava. Varsinkin tähän suuntaan tää pätkä, koska tämähän on alamäkiä tätä loivaa, niin pitkät pätkät. Kappas, siinä oli oja jo jäätynyt. Siinähän silloin viime videolla niin oli vielä vedet. Ja nyt kun on kunnon pakkasia, niin se on vaikuttanut
Sitten on vielä sitten se mun aina alati kehuma pätkä, kun lähdetään tosta Karjalan risteyksestä tonne Äkäslompolon suuntaan. Kun on tehty sinne metsään semmonen kiemurteleva polku, niin menemään. Se mennään nyt sitten kanssa. No niin. Nyt multa loppui GoProsta virta. Katsotaan nyt mitenkä pitkälle päästään tuolla toisella kameralla. Mulla ei tullut GoProhon 3. akkua mukaan, joten mennään tolla nyt sitten kuitenkin. Jaha, ois voinut ottaa pienen. Noin. Yes. Pienentää vaihdetta, niin ei ole niin jyrkkä. Tai yhtä jyrkkä se on, eikö tunnu niin kovalta. Hyvä. Silloin oli tällaisen suojan käsille. Mulla ei kyllä vähän tuntuu viiltä, mutta ei juurikaan. Mulla ei niinku sormet esille yleensä jäädy, että mut jos on niinku tommonen kylmäkätinen, niin silloin kannattaa ehkä tommoset hommata. Vieläkö meillä noustaan? Muistanut ollenkaan, että tässä on semmonen ylämäki. Tai mä ajattelin, että vielä olemassa. Ei tässä enää ole. Joo. Tässä kohdassa mä aina kehun tätä. Tää on jotenkin niin kiva. Niin, tää talvifillarointi on sillä, että ei jännitä toi tonne pusikkoon kaatuminen, mutta toisaalta taas ei pätkääkään luottoa siihen, että rengas pitää mutkassa. Täällähän tosissaan on se nyt muuallakin Suomessa, mutta Lapissa se huomaa talvella selvästi, että jos on pilvistä, niin silloin on lämmintä, ja jos on sitten kirkasta, niin sit vetää kyllä kylmäksi. Ja mä luulen, että huomenna on varmaan ihan tosi kylmä, jos tää tämmöisenä jatkuu, mutta toihan on säätiedotus luvannut ainakin ensi viikolle, että pitäisi tulla lumisaetta, mutta katsotaan nyt kui käy. Sehän voi muuttua vielä. Mutta vaikka nää niin on paljon kauniimpaa tämmöisellä kirkkaalla kelillä, niin kyllä mä silti mieluummin polkisin siinä -10. Toi, että se käy tuolla lähempänä 30 tuolla jossakin kohtaa, niin se on niinku vähän liikaa mulle. Noin. Sitten lasketaan kohti Äkäslompoloa. Niin sehän on Äkäslompolohan on Lompolo, eli Lompolo on siinä tulee 3 jokea ja 1 lähtee pois, niin joen laajentuma. Yes. Mutta sinne mennään. No niin, sitten tulemme tähän suolle ja suon poikki ja tonne Äkäslompolon jäälle. Erittäin mukavaa, että olet jaksanut katsella tänne saakka. Oletan, että olet siinä tapauksessa tykännyt. Varotaan hiihtäjiä, ei tule, mennään yli. Ja jos olet tykännyt, niin klikkaa tykkää. Ja kommentoidakin saa. Ja jos et vielä seuraa ja näin pitkälle olet jaksanut tätä höpötystä kuunnella, niin veikkaan, että kiinnosti. Niin klikkaahan seuraa, niin sitten sen seurauksena niin seuraavakin video tulee sulle ilmoitus, että nyt se taas höpöttää. Jaha, nyt mä oikasen.
No niin. Vähän huonosti kuvaa. Oikaisin tästä kelkkamiesten tai noitten poromiesten polkua pitkin. Tää on joka kerta huono idea. Tää on tämmönen rynkyttävä polku. Eli selkeästikin kannattaa mennä merkattua reittiä pitkin. Ei hyvä. Mutta morjesta ensi videoon. Hei hei! 25 kilsan lenkki tuli. Eli näköjään 25 kilsaa on maksimi tämmöisellä pakkasella. Saattaisi olla lyhyempikin maksimi, koska tuo tosissaan vetäis ihan. Mun mielestä piti olla niin 40 pinnaa melkein vielä jäljellä tossa ja yhtäkkiä löi kokonaan virrat pois. Mä luulen, että toi jääti toi akku. Siinä varmaan olisi hyvä olla, että hän on käyttänyt jotain vaahtomuovia teipanneet tuohon eteen, että vähän se eristää. Tähän on se akku on niinku tohon alumiiniin pultattu kiinni, että se on vähän huono kylmän kannalta, mutta eihän tietysti lupaakaan tämmöisissä keleissä niin kyllä, että sillä voisi ajaa. Ihan nyt menee niinku lupausten mukaisesti, mutta ekan kerran mulle näin kävi, että se niinku tuolta ihan kunnon varauksesta niin yhtäkkiä lopettaa. Ennen se on sitä vähän kerrassaan laskenut sitä varausta. Onko ollut pillasen liikaa kylmässä ulkona? Tai hakka. On jännä yhdistelmä, että varpaat jäätyy ja pää hikoo. Mutta se on silleen keskimäärin hyvä sitten. Joo. Noniin. Nyt sitten oikeesti noin. Heippa.